No niin, hyvää huomenta. Tässä on tämä Kare-video kolmas osa lähdössä käyntiin ja nyt on juhannusaatto perjantai 2017 ja tässä videossa mä nyt kertoilin tuosta ensimmäisestä valtuuston kokouksesta ja mitä siellä nyt sitten varsinaisesti tapahtui. Tai meidän näkökulmaa nyt siitä, mitä siellä tapahtui. Olen tässä nyt verstashuoneen nurkassa ja tämä verstashuone on semmoinen, että täällä nyt tekee kaiken näköistä hommaa ja nurkassa sen takia, että tämä verstashuone on nyt tällä hetkellä niin sekaisin, ettei tuota muuta huonetta oikein tuossa nyt kehtaa näyttää, niin sen takia tämä nurkka tässä on hyvä paikka. Tässä on vanhoja sahoja, jotka heitettiin koululta menemään ja mä ne evakuoin sitten tähän seinälle ja tämän seinän mä tapetoin vanhaan malliin. Ennen vanha oli muotia, että, tai oli tavanomaista, että sanomalehdillä vuorattiin seinät, kun oikeastaan muuta seinäpaperia ollut. Ja mulla sitten sattui löytymään tuolta vintiltä vanhoja tuota sysmäläisiä ja sitten vielä vanhempia Etelä-Suomen sanomia, eli nämä on tuota sota-ajalta nämä Etelä-Suomen sanomat, millä tämä on nyt vuorattu tämä huone. No niin. Nythän näissä kävi, niin kuin tuossa edellisessä videossa kerroinkin, niin vaaleissa kävi vähän sillä lailla, että entinen meininki oli mahdollista. Ja me olimme Eskon kanssa ja Jukan kanssa ja Teijon kanssa niissä neuvotteluissa mukana ja missä sitten näitä toimielimiä valittiin, eli luottamushenkilöitä valittiin. Ja nyt niissä näytti kummankin suuren puolueen esitykset olivat sellaisia, että meille kahdelle pienelle ryhmälle, eli perussuomalaisille meille kahdelle sitoutumattomalle, niin tuota olisi tullut vain yksi kunnanhallituksen paikka. No, tämä oli meidän mielestä niin kuin väärin ja meidän perustelu oli sitten seuraavanlainen. Eli perustelu oli se, että meidän perustuslaissa ja sen tulkinnoissa on lähdetty semmoisesta ajatuksesta, että jos vaaleissa saadaan 20% esimerkiksi äänistä, niin silloin näistä toimielinpaikoista pitäisi saada myös 20%. Eli se aivan suoraan tämä vaalitulos pitäisi näkyä näissä toimielinsysteemeissä. No, meillä on 30 paikkaa jaossa ja meille olisi tullut sitten noin 20% äänisaalilla, mikä meillä nyt perussuomalaisten ja sitoutumattomien yhteinen tulos oli. Olisi tullut yksi paikka ja se on noin suurin piirtein 3%. Eli me olisi pitänyt paikoista tulla 20%, me oltiin saamassa yksi, eli 3% tavallaan paikoista. Ja tämä ei meidän mielestä ollut oikeudenmukainen ajatus. Perustuslaki on tehty sen takia, että se niin kuin ikään kuin takaa sen oikeudenmukaisuuden. Ja senhän normaali kansalainen, kun lukee sen perustuslain läpi, joka meille nyt jaettiin tässä muutama vuosi sitten jokaiseen kotiin. Ja mä jaoin sen jokaiselle ysiluokkalaisille sitten vielä sen lyhennelmän. Viime vuonna en enää tainnut jakaa, mutta noin pääsääntöisesti. Ja se käytiin läpikin sitten, siitä oli testikin koulussa, että se on siis semmoinen, siellä on perusoikeudet, ihmisoikeudet ja muut vastaavat. Ja näitä hienoja ajatuksia ja arvoja, joita perustuslaissa on, ei mikään yksittäinen laki saa ohittaa. Käytännössäkin pitäisi näissä erilaisissa poliittisissa valinnoissa ja muissa noudattaa tätä perustuslain henkeä. Tämä on niin kuin se idea. Ja tästä me lähdimme esittämään tätä esitystämme tästä ajatuksen pohjalta. Ja tueksi me saimme vielä sitten oikeusministeriön demokratia-, kieli- ja perusoikeusasioiden yksikön ajatuksen, eli tulkinnon. Mä luen sen nyt tässä ihan suoraan, mikä se on tämä tulkinta tästä perusoikeudesta.
Suhteellinen vaalitapa tarkoittaa, että eduskuntavaaleissa, kuntavaaleissa ja europarlamenttivaaleissa jokainen puolue tai muu ryhmittymä saa sen määrän edustajia kuin mitä vaaleissa saama äänimäärä suhteessa muihin ryhmittymiin edellyttää. Jos puolue saa annetuista äänistä 20%, sen tulisi saada myös 20% jaettavina olevista edustajan paikoista. Tämä on suora lainaus vaalit.fi-sivustosta. Ja tämä on siis tämän, mainitsen sen nyt vielä kerran, noin oikeusministeriön demokratia, kieli ja perusoikeusasioiden yksikön näkökulma. Ja tällä perusteella me ehdotimme, että suoraan vaalituloksesta olisi otettu nämä toimihenkilöpaikat, ja siinä meillä olisi tullut silloin just nimenomaan se 5 tai 6 paikkaa yhdessä perussuomalaisten kanssa. Meidän mielestä tämä toteutti tätä oikeudenmukaisuuden ja perustuslain henkeä parhaiten. No sitä ei hyväksytty, ja vielä ensimmäisessä istunnossa muutamat henkilöt kävivät sanomassa, että kun tätä ei ole toteutettu missään Suomessa, eli kaikkialla Suomessa, myös Sysmässä, toteutetaan jotain muuta kuin perustuslain henkeä. No niin, tämä on nyt yleisesti hyväksytty käytäntö sitten. Erään henkilön kanssa keskustellessani, tai siis Esko keskusteli erään henkilön kanssa ja esitti tätä näin, niin se oli sanonut, että joo, onhan se oikeudenmukainen, mutta. Ja sitten tuli selitystä johonkin muuhun suuntaan. Ei me niin kuin alun perin ajateltukaan, että tätä hyväksytään, että mehän ollaan me olemme vähemmistössä, että meitä siis on yhteensä 3/21 perussuomalaisia ja meitä sitoutumattomia. Että kyllähän me aina äänestyksissä häviämme nämä asiat. No ei tämä meille ollut kynnyskysymys kylläkään, mutta kyllä me vaadimme sitten itse asiassa jotain muuta kuin se, mitä oli tarjolla keskustan ja kokoomuksen ennakkoajatuksissa. Eli vain yksi paikka. Molemmilla oli varattu meille vain yksi paikka. Kummallekin yhteensä. Ja me pohdimme ja teemme vähän yhteistyötäkin perussuomalaisten kanssa sitten ja pohdimme, että miten me saamme tämä ja laskimme asiat ja otimme selvää ja olimme varautuneet siihen, että joka ainoa paikka käydään erikseen läpi siellä kokouksessa. Kokous venyi tuohon 5-6 tuntiin vähintään. Otimme yhteyksiä myös naapurikuntiin ja siellä olleisiin vastaavanlaisiin tapauksiin. Ne sanoivat, että varatkaa tunti per paikka sitten tähän prosessiin. Me olimme sitten varautuneet siellä. Mullakin oli eväät mukana sitten siellä ja samoin Eskolla oli eväät mukana, että pärjätään sitten 6-10 tuntia siellä istumassa sitä hommaa. No, kokous lähti kuitenkin sitten liikkeelle sillä, että kunnanhallitus, siis valtuuston kokous, kunnanhallitus pitikin istunnon ja sitten tuli uuden esityksen kanssa siellä ja ruvettiin sitten neuvottelemaan näistä toimihenkilöpaikoista. Esko teki esityksiä sitten asian suhteen ja sitten minä jätin myös tämän meidän esityksen tästä vaalitavasta puheenjohtajalle ja ruvettiin sitten neuvottelemaan ja loppujen lopuksi sitten neuvottelujen tuloksena saavutettiin sellainen ratkaisu, jossa meille jäi sitten vähän laskentatavasta riippuen 4-5 paikkaa. No siinä vaiheessa sitten perussuomalaisten edustaja ja Esko olivat sitä mieltä, että tähän on hyvä nyt tyytyä, että turha ruveta nyt sitten pitkittämään kokousta, kun saatiin nyt kuitenkin neuvottelutulos suurin piirtein niin kuin lähelle mikä meillä oli. No, minä tyydyin siihen sitten kanssa, että asia on sitten tällä selvä. Tietenkään tämä nyt ei tarkoita sitä, että jos me hyväksymme tämän tuloksen, me hyväksytään sitten kaikki muukin jatkossa tai edes siinä istunnossa. Ja mä otinkin siinä sitten puheenvuoron siinä valtuuston kokouksessa, kun tuli vuoro esitellä näitä
näitä siinä alussa ja sitten mainitsin juuri tämän suoran lainauksen ja sen, että tämä henki, että se mikä tuosta nyt poikkeaa sitten, niin se on perustuslain hengestä poikkeamista, eli sen tällaisen ihannetilanteen, ihan oikeudenmukaisuuden tunnun tuovan tilanteen ratkaisusta poikkeamista. Mutta hyväksyimme tämän ja näin meille tuli sitten kunnanhallituksen paikka ja molemmissa valiokunnissa paikka, keskusvaalilautakunnassa paikka ja sitten vielä tuli uskottujen miehiin ja Itä-Hämeen opiston hallituksen paikka. Että kyllä me nyt ollaan ihan tyytyväisiä nyt tähän, että näillä nyt on jonkinlaista mahdollisuutta vaikuttaa ja tuoda esille niitä ajatuksia, joita me pidämme tärkeinä. Ja varsinkin verrattuna siihen, että meillä olisi ollut vain yksi kunnanhallituksen paikka, niin kyllähän tämä oli ihan hyvä tulos. Olemme tyytyväisiä tähän. No sitten siellä oli toisena asiana, sellaisena perusasiana. Katsotaan nyt vielä tuosta lunttilapusta, että onko kaikki unohtunut. Ei, kyllä tämä nyt on ihan... Tässä mennään, että mulle jäi toi hyvinvointivaliokunta ja sitten perussuomalaisten edustajia sai tai toimintaympäristövaliokunnan paikan. Toinen asia sitten, josta keskusteltiin vähän pidempään, oli tämä johtajasopimus. Ja siitä nyt on kahdenlaista tai vähintäänkin kahdenlaista, ellei sitten viidenlaista käsitystä, miten se asia menee. Se, mitä me ihmeteltiin silloin vähän niin kuin ääneenkin siellä viimeisen edellisen kunnanvaltuuston niistä, mitä varten se jätettiin pöydälle, kun pöydälle jättäminen tarkoittaa sitä, että se käsitellään seuraavassa valtuuston kokouksessa sellaisenaan, kuin se siihen jätettiin. Eli se on avoin se asia, sitä ei muuteta. Ja kunnanhallitus meni sitten muuttamaan sitä esitystä ennen kuin se oli käynyt siellä valtuustossa pöydällä olevana asiana. Tämä on niin kuin tällainen, no voidaan sanoa, että tämä on niin kuin vähän pikkutarkkaa puuhastelua, mutta joissakin tapauksissa sitten kuitenkin tämä on merkittävä osa tätä poliittista toimintaa, että jätetäänkö pöydälle vai eikö jätetä. Ja tässä mielessä nyt näitä muotoja sitten pitäisi noudattaa. Eli se oikea käsittelyjärjestys olisi ollut, jos olisi haluttu siellä se ratkaista nyt tässä ensimmäisessä kunnanvaltuuston kokouksessa. Se olisi tuotu ensimmäisenä asiana siellä esille, se olisi käsitelty siellä ja sitten kunnanhallitus olisi pitänyt sen kokouksen ja hyväksynyt sen siellä ja sitten olisi tullut uudelleen esille. Mutta tämä nyt ei ollut mahdollista ja yksi syy, miksi ei ollut mahdollista, niin käsitykseni mukaan myös sen olisi pitänyt käsitellä sitten tämä uusi kunnanhallitus, joka nyt valittiin vasta tässä kokouksessa. Tämä oli vaan, että mikäli olen oikein tulkinnut, niin tämä pöydälle jättäminen tässä tilanteessa tarkoitti sitä, että oikeastaan tällä uudella kunnanvaltuustolla on ollut muuta mahdollisuutta kuin ilmoittaa asia uudelleen tai jättää asia uudelleen valmisteltavaksi. Että jos oli siinä pöydällä ja meillä ei nyt vielä ollut oikeastaan niin kuin siinä kokouksessa vasta oli valittu uusi kunnan hallitus, niin eihän vanha kunnan hallitus, se voisi jo uuden valintaan saakka toimia, mutta sen jälkeen kun se uusi on valittu, niin eihän se vanha voi enää tehdä päätöksiä eikä muutoksia siihen paperiin. Ja tämän takia mä ehdotin sitten, että otetaan asia käsittelyyn ja siirretään se uudelleen valmisteltavaksi. No sitä ei nyt sitten hyväksytty, sitä haluttiin keskustella siinä ja meidän Esko sitten, joka oli asiasta kyllä ottanut selvästi tarkan selon, esitti asiasta näkökulmia ja osa sitten kyllä muistakin ryhmistä oli samaa mieltä ja lopputulos oli sitten se, mitä minä siinä alussa ehdotin, että asia lähti uudelleen valmisteluun uudelle kunnanhallitukselle, piste. No jälkipuheessa sitten siellä kyllä puhuttiin, että koska siitä nyt oli poistettu
pöydällä olevasta, valtuuston pöydällä olevasta asiasta kunnanhallitus oli poistanut erorahajutun, niin se olisi voitu käsitellä, mutta eihän sitä voi käsitellä, että se nyt ei mene sille, että kyllä vaikka se tuntuu pahalta ja tuntuu pikkuasioita ja näin, niin kyllä mun mielestä näissä virallisissa asioissa on noudatettava näitä muotoja, koska sitten jos se nyt etenee sitten siellä ja sanotaan jossain sitten ylemmässä instanssissa huomataan, että muotoja ei noudata, se tulee sieltä takaisin sitten mahdollisesti ja sitten muuttuneessa tilanteessa saattaa olla ikävä paikka. Että. No niin, tässä tilanteessa kuitenkin nyt näin ja nyt sitten kunnanhallitus käsittelee, tekee ne muutokset. No toinen asia, mikä minulle sitten siinä niin kuin, että uudelleen käsiteltäväksi ehdotin sitä siinä heti kärkeen, oli se, että jos meille tulee uusi esitys tunnin varoitusajalla, niin eihän se ole järjellistä käsittelyä. Että kyllä siinä pitää olla niin kuin, se tunti nyt ei riitä tai puoli tuntia, mikä siinä nyt oli, niin asian sisäistämiseen. Noin ison asian sisäistämiseen, jossa on useita sivuja, siis sellaista niin kuin sopimustekstiä. Se täytyy nyt miettiä sitten tarkkaan ja pohtia kaverin kanssa, että mitä tämä nyt tarkoittaa, tämä lause tässä näin. Että, ja näin. Et tietysti olette niin kuin ilmiselvät, niin kuin pystyy sieltä blokkaamaan pois tunnissa, mutta että, jos aletaan miettiä niin kuin tilannetta, jossa nyt on kysymys jonkun ihmisen työpaikasta ja niin edelleen, niin kyllä se nyt vaatii vähän enemmän aikaa kuin tunnin, että jota sitä ruvetaan sitten noudattamaan oikeasti. No, tämä Sysmässä nyt, mitä mä oon nyt seurannut, niin tämä kyllä menee vähän niin kuin sillä lailla, että ne tulee aika äkkiä nämä asiat kyllä esille ja saatetaan tehdä aika äkkinäisiä päätöksiä. Ja joissain tapauksissa mä oon kyllä sitä mieltä, että se on ihan hyväkin, että tehdään. Ja saataan nyt esimerkiksi näissä neuvotteluissa, jotka käytiin näissä paikoissa, niin sehän oli ihan hyvä, että saatiin tehdyksi näitä, mutta sitten tämmöisissä asia-asioissa, joissa nyt täytyy sitten oikein pohtia ja miettiä niin kuin pidemmälle näitä asioita, niin kyllä siellä sitten täytyisi olla aikaa niin kuin ratkaista kysymyksiä. Että kyllä se ainakin yksi kokous sitten noin muutoin olisi ollut siinä paikallaan. Mutta tässä oli nyt sitten niin kuin muitakin syitä siis, minkä takia ehdotin. Tämä ehdotus menikin sitten läpi, mutta jonkun muun ehdottomana. Mutta pääasia oli, että se meni läpi siis tällä lailla, että nyt se on mennyt niin kuin tavallaan oikein. Siis noin niin kuin periaatteessa oikein. No viimeisenä pykälänä oli sitten siellä, kun oli nämä valinnat ja tämä johtajasopimus käsitelty, niin oli sitten tämä uuden mahdollisuuden 10 800 euroa lainan muuttaminen avustukseksi, että rahoitusosuus, rahoitukset uudella mahdollisuudella on huonontuneet ja eivät pysty jatkamaan toimintaa, mikäli joutuvat tämän lainan maksamaan mahdollisesti. Ja tässä perusteluissa sitten uusi mahdollisuus oli esittänyt kuitenkin tämä työllisyys. Vaikutuksia ja näitä summia, kuinka paljon olivat sitten ikään kuin säästäneet kunnan varoja näillä työllistämisjutuilla. Mä nyt jonkin verran sitten seurasin jossain alkuvaiheesta uuden mahdollisuuden toimintaa ja kannatan sitä erittäin lämpimästi, että meillä kun ei täällä nyt ole pelastusarmeija, joka toimii sitten tietynlaisessa toimintaympäristössä, niin tämä uusi mahdollisuus ikään kuin rakentaa sitten tämän toimintansa juuri tähän vähän tämän pelastusarmeijan tyyppiseen toimintaympäristöön. Ja tässä mielessä on ihan kannatettavaa ja kyllä uskoisin näin ja olen varma siitä, että tämä uusi mahdollisuus tämän rahoituksen ansaitsee ja on säästänyt kunnan rahoja 5-10-kertaisesti siihen, mitä nyt tämä 10 800 tässä niin edustaa. Ja sen, no tämän nyt oli ymmärtänyt, tämän ajatuksen takana oli kaikki muutkin ja tämä hyväksyttiin yksimielisesti. Tässä nyt semmoinen ongelma sitten tässä kuitenkin on, että tässä nyt pitäisi ehkä harkita jossain vaiheessa tämmöisiä jonkinlaisia tarkennettuja suuntaviittoja tai
semmoisia niin kuin reunaehtoja, joilla voidaan tämmöisiä asioita niin kuin käsitellä tai ottaa huomioon. Ettei tämä nyt lipeä siihen, että yksyn toinen kertoo sitten ja löytää jostain tilastosta jotain tämmöisiä NS-säästöjä sitten. Uuden mahdollisuuden kyseessä ollessa niin nämä säästöt ovat todellisia, mutta sitten jatkoa on vaikea mennä sanomaan, että tässä nyt jatkossa on siis oltava tarkka. Tämä ensimmäinen tapaus oli ihan itsestään selvä, mutta itsestäänselvyyksien jälkeen saattaa tulla tulkinnanvaraisia asioita ja näissä pitää sitten olla tarkka. No niin, ja sittenhän se loppui ja jälkipuinti käytiin sitten Uotin terassilla siellä. Siellä oli koolla lähinnä nyt keskustapuolue ja ehdokkaita, tai siis valtuutettuja ja sitten me oltiin Eskon kanssa, edustettiin meitä ja ei toki muita sitten ollut edustettuna. Tämä nyt ei tarkoita, että me tehtäisiin niin kuin yhteistyötä tai oltaisiin niin kuin keskustapuolueen apupuolue, mutta että no siinä tuli kyllä sitten siellä, tuli vähän puhetta siitä joidenkin kanssa tästä meidän linjasta ja oltiin sitä mieltä, että me edustamme ikään kuin nyt tällaista, miten sanoisi, niin kuin kiusallista ja lain tulkinnat nyt ei välttämättä niin kuin ole ammattimaisia ja näin päin pois mielipiteitä. Nyt tämä meidän sitoutumattomien toimintahan on sitoutumatonta, että me nyt katsotaan jokan kumpikin nyt tässä valtuustossa, mutta sitten on muutoinkin, että mikä meidän mielestämme on järjellistä ja sen mukaan sitten toimimme. Meillä ei ole yhteistä kantaa. Tosin me nyt kyllä neuvotellaan aika tiiviisti ja meillä on kyllä sillä lailla hyvä henki ollut tähän asti, että jolla on sen verran erilaisista lähtökohdista, että tulee aika kivasti kyllä esille semmoista vaihteluväliä näissä meidän neuvotteluissa. Että kyllä nyt, siis ei pelkästään minä ja Esko, vaan sitten siellä on Jukkaa, Teijoa, Omppua, Annikaa, toista Jukkaa ja niin edelleen. Että tämä taustapiiri nyt on mun mielestä niin kuin tavattoman hyvä, että meillä on kyllä hyvät mahdollisuudet toimia. Mutta siis sellaista niin kuin yhteistä kannanottoa, tällaista poliittista ideologiaa ja näin, niin sitä meillä ei ole. Mutta toiminta saattaa sitten olla kyllä hyvin suunnattu. Ja mä epäilen, että tässä on nyt semmoinen hyvä puoli tässä, että jos me saamme tämän piirin laajennettua vielä laajemmaksi, niin me kykenemme ikään kuin ottamaan paremmin huomioon kaikkien mielipiteet. Että noissa, varsinkin noissa kahdessa isossa puolueessa vähän näyttäisi olevan sillä tavoin, että siellä joku tai joku piiri ikään kuin määrittelee sen kannanottojen rajat. Ja sitten edetään sen mukaan, mikä tälle piirille on. Tämä oli sitten aikaisemmin kyllä selkeämmin näkyvissä, mutta kyllä se on nyt edelleenkin. Edelleenkin näkyvissä tämä sama ajatus. Hyvinhän meillä on mennyt noin suurin piirtein, ettei siinä mielessä mitään ongelmaa ole, mutta meillä nyt on vähän erilainen sitten näkökulma tähän toimintaan. Isoja ongelmia on kyllä sitten tulossa. Sanotaan, että joku rahallisesti esimerkiksi tämä uusi mahdollisuus nyt oli pieni ongelma. Ja suhteessa säästöihin, niin tämähän oli pelkästään myönteistä sitten, mutta että tämä ratkaisutapa. Mutta meille on tulossa kyllä aika isoja ja vaikeasti ratkaistavia ongelmia. Ja epäilykseni on, että tämä valtuustokausi tulee olemaan suhteellisen hankala kyllä, että osittain juuri näiden isojen ongelmakenttien takia, mutta sitten myös, että nyt näyttäisi kyllä, että jos ajattelee, että henkilövalinnat meni sillä lailla, että toisen osapuolen niin
ykkönen sai tietää ratkaisusta 4 minuuttia ennen kokouksen alkua, niin ja meillä nyt on aikaa ollut sieltä vaaleista lähtien tehdä tätä ratkaisua. Ei tämä nyt ihan niin kuin tämä yhteistyö niin kuin sillä lailla. Facebookissa molemmat ryhmät sitten esitti, että nyt näyttäisi hyvältä, että yhteistyö saattaisi sujua, mutta kyllä tämä nyt meikäläisen näkökulmasta niin kuin vähän takkuavalta näyttää tämä alku. Että no, saa nähdä, että jos tässä nyt toivon mukaan sitten lähtee sujumaan hyvinkin, mutta monesta ratkaisusta, joita nyt viime vaalikaudella tehtiin, olen kuitenkin eri mieltä ja sen takia epäilen, että tässä saattaa tulla kyllä aikamoisia ongelmia tämän 4-vuotiskauden aikana. No niin, nyt on siis juhannusaatto. Toivottelen kaikille hyvää juhannusta. Juhannuskelit on tällaista niin kuin sataa lotisee, pili pili pom. Vai mitenkä se menee se lastenlaulu ja jotenkin sille. Tämä on aika tämmöinen sateinen. Mutta muistan juhannuksen, kun oltiin mökillä tyttäreni ja vaimoni kanssa aikanaan ja siellä sitten oli saunaa lämmittämässä ja lähdin kävelemään. Mä saan pieni ylämäki sinne mökille, se on sen mäen päällä, pienen mäen päällä. Ja katsoin, että mitäs täällä tällaista leijuu tämmöistä jotain valkoista, että onkos nokea tulossa. Ja levitin sitten käpälän siihen sivulle ja ei kun lunta sataa. Valokuviakin on, kun tytär on karvahattu päässä ja lapaset kädessä serkkupojan kanssa leikkii rannalla. Ei silloinkaan oikein ollut juhannuskelit. Vähän nämä kelit on tällaisia vaihtelevia olleet. Joku joulu, joku sanoi, että nythän on, kun olisi taas erittäin lämmin että nyt jos sataisi lunta, niin olisi niin kuin viime juhannuksena. Että No nyt ei toivottavasti muuta kuin Lapissa nähtävästi räntää sataa, että siellä kun Kiina turisti tulee kattelee keskiyön aurinko räntäsateessa, niin saattaa olla aika erikoinen kokemus kyllä viedä mukanaan sinne. Pohjoisen eksotiikka, räntä sataa ja aurinko näkyy. No toivottavasti näkyy sitten siellä. Mutta näistä huolimatta kaikille hyvää juhannusta ja niille, joilla loma alkaa, hyvää lomaa ja muille sitten työn iloa, jos on niin kuin töissä, niin sillä lailla. No niin, kiitoksia ja hei.